Tästä on 10 vuotta, kun on viimeksi löytänyt. Joo, niin on. Kyllä. Ruotsalainen patruunakamppi. Nyt se radio syö. On kirvesmies. Kasi ja siinä on leimatus. Tämä on ihan koko kirvesiä nyt tähän vissiin. Ja se taja Fiskarsia. Eikö tämä vähän erikoisen mallin? Olisiko se nyt sitten ruotsalaista? Voisi ollakin. Tuossa on varmaan erikoisen mallin tämmönen. En oo tämmöstä. Joo. Tässä oli rautasignaali, piti vaan vähän levähtää ensin. Tuossa. Katsotaan. Suksisauva. Sauvan piikki kokki on. Ensin oli sauvan sompa ja nyt on suksi löyty. Siellä on kiinni. Nahka. Päläska, kumia ja... Joo. Tämä on ihan... Joo, siinä on ihan... 30. Siellä näkyy. Suomalainen ammuskampi. Täys. Väsynyt, mutta uupunut metallimi. Näitähän tänne. On vaan. Lusikka. On täällä takanakin. Tuossa on 4-muotoinen. Tuossa on varma. Saattaa sinne jotakin leipää. Tässä minä olen nähnyt ainakin yhden. Tuossa on varmasti leima tuo. Joo. Minä heitin lusikan nurkkaan. Joo. Se on reilu syömämiehen lusikka. Oh. Nee. Vanhassa pesässä on tämmönen oikein kirkkaa-oloinen sinkka. Tuo. Pahamit vaan menee. Mikä se tämmönen? En tiedä, mutta jos on joku arvometallityyppinen juttu, niin se on ainakin pysynyt kuivassa. No joo. Ei se. Jos ei sitten ole joku... Tuossa. Oho. Injections. Oi. Ainakin. Tämä on jotakin Injectionsnadel. Mielenkiintoinen tuttu. Aika hauska. Ja ihan muurahaispesä pisteli. Tässä on muurahaispesän vieressä vielä jonkinlaista signaalia. Mikä? Leijonanappi. Minulla ei leiskanappia ole. Joo. Komi. Minä pistän tuohon viereen mättään. Kolme kytäkoloa ja vähän hylsy ammus ääni, mutta raha on tää tämmöstä kullan väriä montossa. Tuolla näkyy vähän. Onko markkaa? En tiedä vielä. Oi, se on kuule. Täällä on 5 markkaa. Oh. Suomen tasavalta 5 markkaa. Kuviahan tulee sitten taas. Reissu ekara. No mutta. Oliko
No niin, signaali oli 26 luokka, eikä tietenkään voinut oikein kuvata, katota. Siellä näkyy, niin on niin pimiää. Eli SY-suojeluskuntayhdistyksen aseöljypullo. Aika hyvässä kunnossa. Just sanoit, että vielä olisi jonkun esineen löyt. Siinä se nyt on sitten. On. Lusikka. Onko nää joku lusikkamies? Tällä kertaa mennään rautasella. Rautalusikka. Rautalusikka. Show me the good stuff. Joo, soppamiehelle jäänyt. Tämä on tosi paljon keviempi lusikka kuin se sanoi edellinen lusikka. Tuntuu aina. Oh. Se on jäänyt kuule sopaksi syömään. Kummankaan puolen tämä on. En tiedä onko. Eihän se mikään semmonen saateri kintaskos. Kyllä se on kintas. Tässä on kato. Ei muuta kuin ommella parsi ja nahat kiinni. Miltähän ajalta tämä on? Tämä on sota-aikaa ihan varmaan. Pakko sillä joku on. Oho, mikäs tuo? Oi. Mikä? Aseen puhistusrassi. Näet. Joo. Alako löytyä? Kyllä. Kinta se täällä puhistusrassi. Ja oliko lusikka ihan samassa muodossa? Lusikka oli tuossa vieressä. Onko sillä vielä jotakin? Tää kävi museo. Tässä voisi olla kyllä. Tässä on kyllä melko paljon jotakin rautaa. Veikkaan, että joku näkyy joku. Ei haittaa enää. Ei haittaa enää, että möin silloin. Tyhmänä penikka. Se on tupessa. On. Rotahäntä pistin. Tästä on 10 vuotta, kun on viimeksi löytänyt. Ai se on noin mahinut se vaan se Tuppi, joo. Se. No ei se mitään. Minä ensin näin tämän näin. Kun puhutin pinpointilla tuo, sitten näin tämän. Minä, että joo, pitkä tuo sauvan tuo. On mukava. Voi vitsi, minä olen oottanut tätä hetkiä. Oh. Ja varmaan seuraajille täsmentä, että älkää myykö niitä pistimiä. Joo. Ai. Namuttelee. Nyt on namu. Mutta en minä vaan rotahäntä pistintä tältä oottanut. Joo, ei kyllä. Se on nakattu sotasaalispistin vettä hyväksi. Huhhuh. Raha. Tuossa se näkyy tuossa, jos näkyy, en tiedä, ole ihan varma. Näkyykö se kamera? Siinä. Joo. No niin, minä sanon, ei reissua ilman rahaa. Se on varmaan joku elektroniikkaromu. Kyllä tämä näyttää niin kuin tuossa noissa. Niin on. Joo. Tää ottaa veliä ja kattoo mitä se on. Joo. Joo. Ja mammutin koko. Tässä on syöty isolla S. Minä kuulin sen äänestä jo, että se on. Kääle. Meni kurkku. Oli se eväs. Onko? Ei, onko tämä osa? On. Saateri. Tämä on osa siihen sinun Niin on. NIFE. Tiedätkö mikä se varmaan on? Ota nämä vähän.
En. Nife siinä lukki. Niin. N-I-F-E. Onkohan se joku lamppu kuule? Voi olla. Niin se on. Se on kuule, minä löysin tuohon sen kannan. Sehän on niinku... Jos se olisi kunnossa. Joku lyhty se on. Merkiantovalo tai joku se. Niin. En minä muuta ideaa keksi. Tää voisi hakusamana käyttää. Joo. Jotakin mukiin menee. Mennäpä katsomaan mikä se on. Kaverin mielestä mukiin menee. Mikä siellä? Kato. Tähän se joku teräase mullakin saa. No niin. Tämähän on sota-aikuna. Sehän on se sissin luotettu peli. Messinkihelä on. On. Kohtuu kokoinen teräkin. Ja veriuratus. Joo. Tää on vähän siisti, ettei vaan oo nimikirjoitus. Se on täysin mahdollista. Joo, vähän on pellen kuulu. Otin minä kaivuun veittenkin matkaan tällä kertaa. Se on tuolla repussa vaan. Jos sattuu sitä tarvii. Ei se ollut pelti. Se oli tämmönen, kato tämmönen. Mikä löydettiin silloin. Joo, joko se liittyy niihin suksiin tai sitten johonkin hevoshommiin. Nyt tuli mieleen, että mä saattais liittyä suksiin. Kato, kirveen terä. Oli tuossa vieressä. Miksi tässä on reikä keskellä? Tässäkin on varmaan leimat jossakin. Jotakin herkullista tai sitten ei. Kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Onko moto ajanut niin aika tannertunutta kovaa puhua. On kyllä vähän naurettavaa. Tää on se mukava, että on pikku signaali. No pitää se välillä olla semmosia. Ei anna niitä auton kokoisia. Siinähän se on. No, onko se raha? Oi! Yes. Ja missä kunnossa? Aivan täydellisessä kunnossa. Siinä se nyt on se minun ensimmäinen ensimmäinen kokardi. On hieno. Ai. Katoppa tuossa on kuule ne. On kaikki tallessa. Kaikki on tallessa. Joo. Siinä oli palakin. Kirves. Ei. Voi. Rota häntä pisti. Jumala. Tuosta vierestä löytyy Tölökin klipsi. Ojassa signaali. Se on suomalaista. No. Tuossa on se varmistuskorkki on tuo. Siinä on niinku varmistinkorkki sokkineen paikallaan. Semmonen vähän epäterveellisempi tapaus tuota ojasta. Vaikka niin. Niin se oikein ei pyöreä ääntä ajan. Se onkin se viikon paras siinä. No joo, kaikkiasta. Tää laittaa tekstitsekin sinne. No. Se oli minun ensimmäinen leijonanappi, tässä sitä haukuttiin. Teksti. Leijonanapin ketales. Sinä